Mä haluan kertoa sulle, että nyt on tehty aika paljon tutkimuksia Ruotsin ja Norjan esimerkiksi näistä opetusmalleista. Kyllä. Ja nyt siellä nimenomaisesti ihmisoikeusjuristien mielestä kaikkein suurin ongelma on tämä indoktrinaation mahdollisuus, siis manipuloinnin, aivopesun mahdollisuus. Ihmiset eivät enää voi tietää paperitasolla, että mitä niille opetetaan. Niille opetetaan jotain tunnustuksetonta. Ja tämmöinen tunnustuksettomuus itse asiassa tarkoittaa sitä, mikä vallalla oleva moraali pitää hyvänä. Jos me opetetaan vallalla olevan moraalin hyvää, mitään muutosta ei voi tapahtua. Silloin naiset ei olisi saanut äänestysoikeutta, silloin orjat ei olisi, niitä ei olisi vapautettu, Mun mielestä paljon reilumpaa on se, että ihmisille opetetaan sen uskonnon, sen arvomaailman mukaista opetusta, minkä se itse tunnustaa. Koska se on aivan totta, että koska tämmöisessä tunnustuksettomassakin uskonnonopetuksessa on herännyt epäilyjä sen tunnustuksettomuudesta, niin siksi mä kannatankin kokonaan tämmöisen uskonnonopetuksen poistamista. Silloin ei ainakaan tarvitsisi olla epäilyjä sen tunnustuksettomuudesta. Mutta sä haluat siis moukkia. Mitä? Sä haluat moukkia tätä. Sä haluat ihmisiä, ei, jotka ei tiedä, miksi mä saan täällä näin tuplapalkkaa. Ranskassa on poistettu vuonna 1905 kaikki uskonnonopetuskouluista. Ovatko kaikki ranskalaiset moukkia? Ei todellakaan, se on sivistysvaltio. Se on hyvä kysymys. Ainakin ne, ketkä siellä on katolisissa kouluissa, pärjää parhaiten. Että sinällänsä se on aika ilmeistä. Mutta mä kysyn sulta näin, että meidän koko uskonnonvapauslaki lähtee positiivisesta uskonnonvapaudesta, joka on siis vapautta uskoa. Ja olla uskomatta. Kyllä. Mutta sun käsitys on negatiivinen uskonnonvapaus. Sulle uskonnonvapaus on vapautta jostakin. Mutta jos me katsotaan näitä meidän muita kulttuureja esimerkiksi, me aika nopeasti ymmärretään, että heille niin kuin uskonnonvapaus ensisijaisesti on sitä, että saa olla sitä, mitä haluaa. Siis uskonnonvapaus. Kyllä, uskonnonvapaus. Ja meidän perustuslaki ja meidän lakitekstit uskonnon opetuksen suhteen takaavat tämän täydellisesti. Uskonnonvapauslaki sisältää molemmat puolet. Se sisältää sekä positiivisen että negatiivisen uskonnon. Ei meidän uskonnonvapauslaissa ole minkään asteisia ongelmia uskonnon opetuksen suhteen. Siellä on määritelty jopa erillistasolla se, mikä on uskonnon harjoituksen ja uskonnon opetuksen välinen ero. Siellä on määritelty se, että missä tilaisuuksissa saa laulaa virsiä ja missä ei. Ei tämä mikään ongelma. Miksi tämä on ongelma sulle? No siis yksi ongelma, minkä mä toin esille, jossa kuuntelit, oli tämä, että sitä lakia ei sovelleta vielä juuri niin kuin sitä pitäisi soveltaa. Toinen asia on tietysti se, että siinä laissa on edelleenkin mun mielestä vapaaehtoinen mielestä epäkohtia, jotka ei takaa täydellistä katsomusten tasa-arvoa. Mutta toi, että lakia ei sovelleta, niin eihän se ole debatin niinku aihe, vaan silloin me voidaan sanoa, että panna esitutkinta käyntiin ja nostetaan syytä rehtoria vastaan. Näin voidaan tehdä, mutta debatissa voidaan tuoda erilaisia epäkohtia. Jos sä kysyt, mikä on ongelma, mä kerron sulle, mikä on ongelma. On erilaisia ongelmia. Jotkut ongelmat liittyy perustuslakiin, jotkut liittyy ihmisten asenteisiin, jotkut liittyy uskonnonvapauslakiin, jotkut liittyy käytäntöihin. Kehitystä on tapahtunut paljon viimeisen 100 vuoden aikana Suomessakin, ja vielä on jonkun verran kehitystä mentävissä ennen kuin kaikki katsomukset on tasa-arvoisia. Robert, mun väite on se, että tällä hetkellä itse asiassa kukaan ei joudu uskonnollisen vallankäytön uhriksi. Mun väite on se, että kukaan ei joudu. Tämän lain sovellettaessa niin se on mahdotonta, koska me opetetaan omaa uskontoa. Jos se tuntuu jollain tavalla niin voimallisesti vieraalta, niin kuin susta se tuntuu, niin silloin ei se ole mikään ongelma, me pannaan eteen se lapsi. Ja mä voin kertoa sulle, että ET:hän ei ole mitään katsomuksellisesti neutraalia tavaraa, vaan se on katsomuksellisesti äärimmäisen sitoutunutta tavaraa, joka on antiteesi uskonnonopetukselle. Me kaikki tiedetään se. Ne, ketkä on kehittänyt ET:n, on sitä mieltä, että sitä ei olisi koskaan pitänyt kehittää, koska siitä ei tullut mitään aidosti neutraalia aihetta, vaan siitä tuli antiteesi uskonnolle. Se, että mikä on ET:n rooli, onko se totaalisen neutraali, mitä nyt sillä tarkoitetaankin, vai onko se enemmän uskonnottomuuteen painottuna? Se riippuu tietysti siitä, että mitä muita katsomusaineita on olemassa. Esimerkiksi tässä Ruotsin mallissa, missä on yksi yhteinen katsomusaine, niin silloin sen täytyy olla tietysti paljon neutraalinen. Mutta sä et halua sitä. Ethän sä sitä voi haluta, koska siellä nimenomaisesti tapahtuu tutkimusten mukaan indoktrinaatio. Mä pidän parhaana vaihtoehtona sitä, että kaikki katsomusopetus poistetaan juuri näiden kaikkien muiden vaihtoehtojen ongelmallisuuden vuoksi. Kaikissa muista vaihtoehdoissa tapahtuu indoktrinaatiota. Eli sen takia, että tämä on muutamalle vapaa-ajattelijalle me tehdään kulttuurisesti moukkia meistä. Ei todellakaan. Me tehdään kulttuurisesti moukkia, ja tämä on useillekin lapsille ongelma.
Ei tämä mikään ongelma. Jos me kysytään, sä voit kysyä niitä lapsia. Kun me katsotaan tutkimuksia, niin ensimmäisellä ja toisella luokalla suosituimpia oppiaineita on uskonto. Se on ykkösenä tai kakkosena. Vuodesta toiseen. Mistä se voi johtua? Lapset rakastavat uskontoa ekalla ja tokalla luokalla. Se on ehkä kuvaamataidon tai musiikin jälkeen, ekana tai tokana, aina. Ekalla ja toisella luokalla mun mielestä on kaikkein epäeettisintä nimenomaan opettaa uskontoa. No, mutta sähän sanoit, että ne ei tykkää siitä. Niille opetetaan sitä, minkä ne vanhemmat on valinnut, ja sitä, mitä ne tykkää. Se oli yksi asia. Toinen asia on se, että kuinka eettistä on opettaa tämmöisiä epätodennäköisiä satuja semmoisille ekan ja tokan luokan oppilaille, jotka ei osaa erottaa niitä vielä, ei osaa kriittisesti ajatella, mikä on totta ja mikä ei. Niillähän ei opeteta epätodennäköisiä satuja. Se voi niistä hauskaa ajatella jotain hattaroita pilven päälle ja mummoa siellä ja taivaan isää, mutta niin. Mun mielestä se on epäeettistä. Se on kiinnostavaa, että se on epäeettistä silloin, jos se palautuu A siihen, että kasvatusvastuussa olemat ihmiset, eli vanhemmat tai huoltajat, ovat sen valinneet. B, ne lapset tykkää siitä selvästi. C, me voidaan osoittaa, että opetussisällöt kehityspsykologien mukaan ovat erittäin hyväksi sille lapselle. Se, että siellä opetetaan turvallisuuden tunnetta. Se, että siellä opetetaan pienestä pitäen sitä huolen ulkoistamisen tunnetta, että täällä ei olla yksin. Sitä, että siellä opetetaan rakkaudellisuutta. Miten sä voit sanoa, että se on epäeettistä? Mulla ei ole mitään rakkaudellisuutta vastaan, mutta tämä on eettinen kysymys, että voidaanko rakkaudellisuuden opettamiseen, onko se moraalisesti hyväksyttävä, että siihen käytetään kuviteltuja henkiolentoja? Vastaa mulle ensiksi tähän kysymykseen. 1. Vanhemmat on valinnut sen vapaasti. 2. Lapset tykkää sit hirveästi. 3. Kehityspsykologit sanovat, että perinteinen uskonnon opetus, se missä opetetaan, että Jumala on se turvallinen hahmo, bla bla bla, ja opetetaan, että tee näin hyvin, se tekee hyvää sillä lapselle. Miten sä voit sanoa, että se on epäeettistä? Argumentoi. Koska se ei perustu tieteelliseen varmennettuun tietoon. Siinä syötetään lapsille palturia. Siksi. Robert Roterus, kiitos tästä väittelystä. Kiitoksia. Teemuhan edusti jossain suhteessa selvää tämmöistä uskontojen hyötynäkökulmaa. Eli ajatellaan niin, että okei, jos uskonnosta on hyötyä ja jos ihmisistä tulee fiksuja ja jos ihmiset käyttäytyvät hyvin, jos ne on uskonnollisia ja jos kansalla menee hyvin, jos se on uskonnollinen, niin sitten uskontoja kannattaa laajentaa riippumatta siitä, onko ne totta vai ei. Et mä itse tapaan painottaa hieman enemmän tämän asioiden todennäköisyyden ja mahdollisen totuuden arvoa. Kysymys totuudesta on aina suhteellinen ja uskonnollinen totuus on uskonnollinen totuus. Ja silloin kun puhutaan uskonnon opetuksesta, on aivan ilmeistä, että me ollaan tekemisissä uskonnollisen kielen kanssa ja usko ja tieto ei mitenkään toisiinsa vastakkaisia. Mä luulen, että tämmöisessä keskustelussa se, että kenet katsoja tulkitsee jäävän voitolle, valitettavasti hyvin usein riippuu siitä, mitä katsoja lähtökohtaisesti ajattelee. Tämmöisten keskustelujen arvo ei ehkä kuitenkaan ole siinä, että ihmiset muuttaisi mielipiteitään, mutta ehkä näiden arvo on siinä, että ihmiset voivat kiinnostuna hakemaan materiaalia laajemmin ja tutkimaan itsekseen näitä kysymyksiä laajemmin ja sitä kautta mahdollisesti muuttaa tai täsmentää maailman kuvaansa.